Tein sen sillä tavalla, että ensin mennään alhaalta ylöspäin, jokainen oksa pois kerralla ja sitten pikkuhiljaa pätkissä alaspäin. Että puu on keskeltä halki ja se on laho, niin
se on kaikista turvallisinta ottaa sillä menetelmällä pois. Että olisihan tässä ollut tilaa suorakaarolle, mutta se olisi todennäköisesti mennyt tonne tai tonne päin, missä sitten taas on rakennuksia ja tie. Niin, näin oksa kerrallaan nostokorilla se meni hyvin ja turvallisesti. Niin.